ei ole oikein ärsyttää. Ei oo, ei oo. Tuo avitti kyllä jonnin verran, että kun ne liikkuu tuossa, niin sehän ensi alkuun vaan katsasteli tuolla. Ei tulee kekkiä tulee. Meilläkin on niin paikalla niin paksu nahka, että vähän tökkäisikin, että tökätä varmaan niin kovasti, me ei pysty tökkäämään niin kovasti. Että voisi kovin paha vihamieskään olla. Niin, no ei. Jos pärjätään nyt kerran suuttuu, niin saa aina olla varillinen. Niin kyllä. Se on semmoinen varovainen. Ei se pelettäisikään yhtään eikä mitään muuta. Ei. Vähän alakkuun tuossa, kato katasta. Niin, Kyllä. Niin oli. Tunnusteli vähän asiaa. Sinun koira ei paljon tunnustellut. Ei, Timi meni asiaa heti. Ei ole sikojana. Tässä? Ei ole sikojana. Joo.